Oi Wilbur, taasko sä tuijotat vaan sitä toosaa? Tuolla Corny Kalin show. Siis oikeesti sä et enää, musta tuntuu, että sä et enää ollenkaan panosta tähän meidän suhteeseen. No okei, no mitä sä haluaisit tehdä? Sun se pitäisi keksiä. Sä oot se keksijä, visionääri ja kaikki muukin tässä hommassa. No, mitä nois vaatokylpy, kukkia, terälehtiä, ruusuja, ihanaa romanttista. Ei. Romanttinen illallinen rannassa. Ei. Hairspray-musikaali. Mikä? Ootko kuullut siitä? Siellä on Mika Karvonen johtamassa orkesteria. Siellä on aivan todella seksikäs herrasmies. Siellä on todella hieno kalju. Oi, samaa tyyliä kuin sulla, niinkö? Mä tiesin, että sä tykkäät. Sitten siellä on Anita Dahlström on ohjannut. Ihan huikee. Järkyttävä spektaakkeli. Mennään kattoo. Oi Wilbur, mennään.